Oikein hyvää iltaa kaikille. Kello alkaa olla kohta 9. Me mennään just ihan kohta nukkumaan. Mutta kiva kun tulitte seuraamaan meidän iltatoimia tänne mennään kotiin. Tässä on mun poika Sepe. Se odottaa innokkaasti, että pääsee iltapuurolle ja nukkumaan. Aloitetaan. No niin, Sepe. Nyt sitten iltapuurolle ja hampaanpesulle ja heti nukkumaan. Hyi, mikropuuroa. Hyi, vie se pois. Ei, tää on tosi terveellistä. Hyi, se haisee pahalle, onko kuinka terveellistä tahansa, mutta mulla on peli kesken nyt. Hei, Sepe, jos sä toimit oikein reippaasti, niin mä kerron sulle tänään tosi jännä iltasarja. No mikä muka voi olla jännittävämpää kuin tää peli? Ei, mutta se kertoo semmoista rohkeasta metsästäjästä. Häh, niin mitä muuta? Sit siinä on semmonen ilkeä susi. Sillä on pitkät kynnet ja suuret hampaat ja se syö kaiken! Hei, toihan kuulostaa ihan niinku täällä on pelin loppuvastustaja. Itse asiassa tässä ihan levelillä, kato muutama hyppy, no katon päässä, kato siellä loppuvastustaja, se olisi sellainen karvanen ja se on ihan niinku suden näköinen, tiiäksä? Ai, kato, kun se tulee, niin sit se metsästäjä, niin sehän tietysti tappaa sitten sen suden ja no hei, ja se pääsee ninja-levelille, no nyt mä oon kuullut ton tarinan, en tuu kuuntelemaan, jatkan tätä pelaamista. Mutta et sä edes tiedä, kuka tämän tarinan sankari on. No kuka muka? Se on semmoinen tyyppi, jolla on punainen mittari ja punainen huppu. Hei, toi kuulostaa ihan Spider-Man. Joo. Mä voisin tullakin kyllä kuuntelee. Ja meidän tarinan sankari on Punahilkka, pieni ja reipas tyttö. Tää? Joo. Siis tyttö? Joo. No en todellakaan tuu kuuntelemaan mitään tyttöjen satua. Hei Sepe, sä saat tänään olla Punahilkka. No en mä halua olla mikään Punahilkka, kun mä haluan olla se metsästäjä. Ei se onnistu, kun se joka on Punahilkka, niin se on myös metsästäjä. No sitten mä oon se ilkeä paha susi. Okei, sä saat olla tänään paha susi, Hyvä. mutta aloitetaan. Noniin. Ensiksi sä saat olla tän Punahilkan äiti. Aha, okei. Mitä mun pitää tehdä? Sano Punahilkalle, että Että isoäiti on sairaana, isoäiti on sairaana. vie sille vähän ruokaa ja juomaa. Vie sille vähän ruokaa ja juomaa. Ja sitten ota toi kori tuolta. Ai tää. Joo. Okei. Sitten laita siihen hiivaleipää. Hiivaleipää. Joo. Joo. Sitten sosekeittoa. Sosekeittoa. Siis onks tästä eilistä? Se on tosi Se terveellistä. on ihan hirveen makusta. Ja sitten pullollinen maitoa. Pullollinen maito. Jaaha, pullollinen maito. Ja sitten anna se kori Punahilkalle ja sano, että Että? mene suoraan isoäidin luo, älä jää metsään leikkimään. Nyt mene suoraan isoäidin luo. Äläkä jää metsään leikkimään. Kyllä äiti, tänään en jää metsään leikkimään, koska isoäiti on sairaana. Hyvä. Thank you.
minua pelkää. Minne sinä olet matkalla? Äiti sanoi, että en saa pysähtyä metsään leikkimään eläinten kanssa. Joo, kuule, sinun äitisi on kyllä hyvin viisas ihminen. Täytyy totella äitiä, mutta voisitko nyt kertoa, minne olet matkalla? Minä olen menossa isoäidin luo. Hän Hän on sairaana. Ai, hän on sairaana. No kuule, Punahilkka. Missä päin sinun isoäitisi mahtaa asua? Hän asuu tuolla metsän reunassa 2 kilometrin päässä joen takana. Tuolla päin, no hyvä. Kiitos tästä tiedosta. Tyttöhän on tyhmä kuin saapas. Jos minä olen oikein ovella, niin kohta minä syön oikein kunnon aterian. Kuule, Punahilkkaa! Niin? Katsopas, miten kauniita kukkia täällä kenolla kasvaa. Oi. Mitäpä jos sinä vaikka poimisit 1 tai 2 kimpulisen verran kukkia sinun isoäidillesi? Kylläpä sinä olet kiltti, Susi. Olen. Totta kai minä voin kimpun poimia. Ei äiti varmaan siitä suutu. Ei suutu, ei. Tyttö on tyhmä kuin saapas. Ja nyt ei muuta kuin oikoreittiä suoraan isoäidin vuorin luo. Ja niin Punahilkka jatkoi isoäidin luo. Mutta Susi meni oikoreittiä ja kohtasi matkalla lammaspaimenen. Oi, oi, oi. Ai, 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 ai. Oi, oi, oi. Maailman tylsin ammatti on lammaspaimenen ammatti. Ai, ai, ai. Minulla ei ole mitään tekemistä. Minulla ei ole kuin nämä tyhmät lampaani täällä. Oi, oi. Ne eivät juttele minulle mitään. Ai, ai, ai. Kyllä minulla on tylsää. Mutta hetkinen. Jos minä huudan kyläläiset paikalle, niin minun ei tarvitse olla yksin. Haloo! Kyläläiset! Tulkaa auttamaan! Täällä on Susi! Mitä? Tulkaa auttamaan! Täällä on Susi! Hyvä tavaton! Onko täällä susi jossakin? Apua! Missä on susi? Mitä täällä on tapahtunut? Oletko sinä kunnossa? Olen, mutta se meni tuonne pensaikkoon. Pensaiskoon? Joo, tuonne päin. Minne päin? Tuonne päin. Hei, hetkinen! Ei täällä ole jälkeäkään mistään sudesta. Mitäs peliä tämä tämmöinen on? No, minä olin yksinäinen. Minä en halua olla täällä yksin näiden lampaiden kanssa. Mitä? Kutsutko sinä meidät turhaan tänne paikalle? Voi anteeksi. Huijasitko sinä meitä? En minä tahalleni. Sekin ryökäle. Anna olla viimeinen kerta. Nyt palataan tytöt takaisin työn touhuun. Hyvästi. No joo. Ne lampaat. Ne eivät ole yksin olemaan täällä. Paimenpoika. Apua! Susi! Tulkaa auttamaan! Hiljaa! Ole hiljaa nyt, paimenpoika. Kyläläiset, tulkaa auttamaan! Nyt täällä on varmasti Susi! Tulkaa auttamaan! Mitä? Apua! Mitä? Hyvä tavaton sentään. Onko täällä jossakin susi? Onko nyt susi? On. Onko nyt susi? Missä on susi? Se meni tuonne luolaan! Minne luolaan? Pensaakon taakse! Täällä mitään luolaa ole. Ihan varmasti. Mitä sinä oikein vetää huijaa? Tämä oli jo toinen kerta tänään. Mutta ihan varmasti oli susi! Me emme kuule enää sinua usko. Niin monta kertaa olet meitä huijannut. Hyvästi! Oi. Kukaan ei usko minua. Oi. Voi lampaat, antakaa minulle suojaa. Ai. Kyläläiset! Tulkaa auttamaan! Oi kuule, ihan turhaa sinä paimenpoika enää huutelet niitä kyläläisiä paikalla. Tulkaa auttamaan! Sinä olet ihan turhaa huutanut nyt jo 2 kertaa. Eivät ne sinua enää kuule. Oi. Ja tiedätkö mitä? Nyt sinä saat auttaa minua. Kerro minulle, missä on Punahilkan isoäidin mökki? Minä voi kertoa sitä. Kyllähän sinä voit sen minulle kertoa. Miksi et muka voi? Minä olen hukassa muutenkin. Kerro nyt! Mutta sinä syöt minut! En syö. Sano missä se on. Se on tuolla päin, 1,5 kilometrin päässä, joen takana. Kiitos tästä tiedosta. Jaa, en olekaan niin. Sinä lupasit
lupasit! Apua! Eihän se sinne. Olipa se oikein makoisa alkupala. Hetkinen, tuli ihan mieleen, kuule, semmonen ihanan pehmeä, Mitä te oikein tuijotatte? Totta kai minä söin sen paimenpojan. Olehan minä ilkeä paha susi. Se kun on minun luontoni, minä syön asioita. Minä olen syönyt myöskin kanakotin, sitten minä olen syönyt tiputipin, sitten minä olen syönyt 7 pientä kiliä. Se on kyllä sellainen tarina, jota minä hyvin mielelläni muistelen, nimittäin se on minun kannaltani hyvin ikävä siinä se loppu. Nimittäin minä söin ne kilit ja sitten nukahdin pirun vie, kun minä menin nukahtamaan. Ja sitten siinä nukkuessani joku tuli ja leikkasi vatsani auki ja päästi ne kilit vapaaksi ja työnsi vatsani täyteen sellaisia isoja kivenmurkuloita ja vielä kehtasi sen jälkeen vielä hommella vatsani kiinni. Ette tiedä kuinka raskasta se on kantaa sellaisia paksuja ja painavia kiviä sisässä ja sulatella niitä monta vuotta. Joo, mutta joka tapauksessa minä olen ilkeä paha susi ja minä olen sen takia täällä, koska muuten te lapset ette tottelisi teidän vanhempianne. Olehan minä ilkeä paha susi, minä pelkään mitään ja minä en pelkää ketään.